5, 4, 3, 2, 1. Aja. Alas 5, vasen täys miinus 7. Oikea M jouhee. Heti vasen eri jouhee yli. Ja nyppy 150. Oikee eri pikkusumppu ja vasen helppo. Heti oikee loiva 2. Nyppy ja vasen eri jouhee. Ja oikee eri 7. Lyyt oikee täys miinus ja vasen täys 3. Ylös 5. Pikkunyppy, vasen M, alkuloiva. No, vähän nopeammin noin. Ja oikee eri 5. Vasen loiva, pitkä, 130. Nyppy ja oikee loiva. Ja notko keskellä, 150. Vasen helppo lopussa, yli 7. Pikkunyppy, 150. Nyppy, 150. Pikkunyppy, heti vasen help, eri, heti vasen eri, pitkä, tarkka, 100. Oikee eri, jouhee, 2. Pikkunyppy, vasen täys, miinus, pitkä, 151. Nypylle. Toista. 151, pitkä, nypylle. Joo. Huomio, 3, vasen M, yli, alkuloiva, paha, sumppu, heti oikee M, tarkka. Lyyt, oikee loiva, 201. Lyhyt vasen eri, sumppu, heti oikee eri, aukee, pitkä, jatkuu, oikee, helppo, 100. Vasen eri hämää, 130, eli hämää, 130. Nyppy, 7. Vasen loiva, menee, 201. Vasen helppo, 100. Pikkunyppy, oikee täys, 200. Vasen eri jouhee, heti oikee eri jouhee, 7. Pikkunyppy... Anna. Tää tulee vasen eri jouhee. Noni, on täällä. Joo. Pikkunyppy 5. Tässä on oikee. Vasen eri jouhee 3. Oikee loiva lyhyt 7. Nyppy vasen laita 7. Oikee eri jouhee, jatkuu oikee helppo, pitkä 100. Huomio, nyppy oikee eri, pitkä kirraa lopussa 5. Vasen eri jouhee, yli alussa ja lopussa käännä 100. Oikee eri pihalle 51. Lyhyt oikee helppo 2. Vasen loiva lyhyt 100. Oikee eri jouhee kirraa, heti vasen eri 3. Oikee eri jouhee 120. Vasen eri alas tarkka pidä ja oikee eri 3. Vasen M alkuloiva 3. Oikee nopee pyöree 3. Oikee nopee. Oikee M jouhee lopussa yli aukee 7. Vasen helppo yli käännä 120. Vasen nopee 100. Oikee helppo lyhyt 201. Oikee eri jouhee ylös 5. Tää on eri, mutta ei se haittaa. Nyppy, eli 5 nyppy ja oikee loiva 100. Sori, tuli myöhässä. Huomio, nyppy. Heti vasen nopee pyöree tarkka 7. Huomio, oikee loiva yli tarkka notko. Heti lyhyt vasen 3. Oikee nopee yli 5. Vasen eri jouhee 200. Vähän liian varmasti tuli tuohon. Joo. Joo. Oikee täys miinus 5. Nyppy täys.
250 maali. Ihan ok tuli nää. Joo.